Teurastaja tässä terve! Classdiskiltä on tullut tänään uusi kiekko, eli nyt on 11. päivä helmikuuta, niin voitais vilkaista minkälainen se on. Ja tässä nyt onkin pino näitä Classdiskin kiekkoja, mitä mä oon aikaisemmin hommannut. Puttereita mulla on tässä 4 kappaletta. On popcornia on prototyyppinä muutama. Valkoisia eli popcornin värisiä. On 2 kappaletta tuossa protoa ja sitten yksi tämmönen punainen proto. Sitten on pari näitä peruskaupan malleja tai tämmöisiä stokkiraneja eli ei-prototyyppejä. On valkoinen ja sitten tämmönen oranssi. Ja en oo heittänyt näitä mitään Classdiskin kiekkoja vielä, häätyy sanoa se rehellisesti. Teurastajan kanava on aina asiallinen ja rehellinen. Ajattelin tästä nyt ottaa muutaman kiekon syrjää ja testata sitten tuolla hallilla näitä ja tehdä vaikka oman videon niistä, että minkälaisia nämä on heittää. Otetaan tästä vaikka tämmönen yksi popcornin värinen putteri. Nämä kaikki on tällä steady muovilla, eli tämmöisellä pehmeämmällä muovilla. Ja niin kuin olen aikaisemmillakin videoilla sanonut, niin tämä Classdiskin steady muovi, tämä on tosi maukasta. Semmoista kripikästä, pehmeätä. Oikeastaan ihan erilaista kuin millään muulla valmistajalla. Tämä on semmoinen kiekko, mitä minä ehdottomasti haluan testata pelkästään tämän muovilaadun ja muovin vuoksi. Ja panhan tämä tuohon syrjään, että minä muistan ottaa tuon erillensä ja testata siellä hallissa. Sitten mulla on minttiä vain 1 kappale. Tätä minä en ota vielä halliin. Minun pitää hommata vielä toinen kappale, että minä saan sitä heittää. Pitää hommata semmoinen stokkirani. Tämä on prototyyppi ja varmaankin mintun, eli mintin värinen tämmönen vihreä. Ihan pöytäflätti. Tämä on kans tämmönen put and approach kategorian kiekko. Tämä on selkeästi vakkaampi kuin tämä popcorni. Eli tämä on semmonen vakaa lähestymiskiekko sitten tuo mintti. Sitten mulla on täällä 3 midaria. Ja nämä on tämmönen nimeltänsä Berry. Ja nämä on tämä on tämmönen perus 5-nopeuksinen midari. Aikaisemmalla videolla kerroinkin, että tässä on hyvin paljon semmonen putterimainen tuntuma ja tämän kehän koko onkin pienempi kuin perinteisessä midarissa. Eli tämä on enemmän siis putterin tuntunen heittää, vai heittääkin varmasti kuin midari siinä mielessä. Täällä on yksi stokkirani tässä. Sitten on prototyyppi, vanha proto tuonne syrjään ja toinen prototyyppi. Ja tässä muuten huomataan semmonen ero, että jossakin näistä kiekoista näkyy selkeästi läpi ja joistakin ei. Vaikka nämäkin on kaikki samaa sitä steady muovia, niin osa on läpinäkymättömiä ja osa on läpinäkyvämpiä. Ja se johtuu siitä, että tämmönen kiekko, mistä mulla nyt ei sormet näy läpi selkeästikään, niin tässä on enemmän tätä väriainetta. Ja sen takia se ei näy läpi. Ja sitten tässä on taas tämä toinen kiekko, josta näkyy minun sormet varmaan sinne kamerallekin läpi. Niin tässä on sitten vähemmän sitä väriainetta. Eli kiekon muovi ja tuntuma ja kaikki ominaisuudet on samat, mutta siinä on eri määrä sitä väriainetta. Ja sen takia toiset näkyy läpi ja toiset ei. Vanhan tästä yksi tämmönen Berry midari kans tuonne hallitestiin ja kuvathan siitäkin kans sitten videota. Ja sitten tähän tämän päivän epistolaan, eli tänään on tullut uusi kiekko, tämmönen mango. Ja niitä on ainakin tällä 2 värillä saatavana. On tämmönen mangonvärinen. Toivottavasti tämä on mangonvärinen, väitän että se on. Ja sitten on tämmönen selkeästi sininen. Ja tämä on kans midari. Ja tämä profiili, tässä on jonkun verran domeja. Tämä ei ole ihan pöytäflätti, joka tietenkin tuo siihen lisää liitoa. Ja toisaalta myös lisää varmastikin vakautta. Ja näytetään sinne kamerallekin tuo domeen kulmat, että minkälaiset ne on, tai dome. Ja tuosta näkyy samanlaisen siivenkin, että minkälainen se siipi siinä on. Ensinnäkin tätä kattoin aluksi, tämä näytti niinkö MD3 tämä siipi. Mutta tämä on vakkaampi. Tämä mango väitän, että tämä on vakkaampi kuin MD3. Ja täällä on nämä numeeriset niinkö heittoarvot tai kiekon lentoarvot on semmoset, kun 5 on se nopeus, eli mikä on perinteinen nopeus midareille. Sitten tuo liito on 4 ja vakaus on 0 ja loppufeidi on 4. Eli oikeastaan se loppufeidi
se, että se on 4, niin se kertoo jo siitä, että siinä on vahva se loppufeidi ja siinä täytyy olla siinä kiekossa myös sitä vakautta. Jos liito on 4, niin sen perusteella voisi päätellä, että tämä ei ole mikään niin jyrä ole. Eli tässä kuitenkin on sitä liitoa. Ja vakaus 0 kertoo ainakin mulle sen, että lähtökohtaisesti tämä on semmoinen kiekko, että tätä voi heittää lujaa ja se lentää pitkään suorassa. Ja sitten on tosi varma loppufeidi näiden lentoarvojen perusteella. Tämä sininen yksilö panhan tuonne halliin meneviin kiekkoihin ja testiin. Voi olla, että näistä 3 sitten osa tai kaikki menee myöhemmin myös arvontaan, se jää nähtäväksi. Mutta voisi ollakin niin, että mä tekisin sen video ja testaisin noita ja sitten ainakin osa arvottaa. Jos me tosi paljon rakastuu joihinkin noista, niin laitetaan se ehkä sitten bagiin. Näistä tämän mangon värisen haluan laittaa tänne tähän pinhoon, mikä on selkeästi se keräilypino. Nämä oli kummatkin prototyyppejä, tämä sininen mango ja sitten tämä mangon värinen mango. Ja nimimaailman varmaan huomasitkin näissä Glassdiskin keikoissa on tämmöistä aika maukkaat nimet. Ja on popcornia, on minttiä, berriä, mangoa. Ja sitten on tulossa vähän nopeampaa keikkoa myös vielä. Eli on tuommoinen väyliskö ginger on tulossa ja sitten on tuommoinen sanotaan, että kontrollidriveri. Tai alkaa olla jopa jo distance driveri, on tommonen kuin pepper. Ja ne varmaan tulee tässä, en osaa sanoa, varmaan kuitenkin kevään aikana. Luultavasti saattaa osa olla jo tuotannossakin, mistä sitä tietää. Sen takia niitä varmaan halutaan äkkiä markkinoille, koska nytten eilen taisin lukea Instagramista, että Glassdisk oli tehnyt pelaajasopimuksen semmoisen pelaajan kanssa kuin Nicola Castro. No, kaikkihan me tunnemme, kuka on Nicola Castro. Ja Nikko on tehnyt nyt vuoden sopparin Glassdiskin kanssa. Ja koska Glassdiskillä ei ole vielä ihan täyttä line-upia olemassa näitä kiekkoja, niin se soppari on ymmärtääkseni semmonen, että Nikko saa valita, että mitä se heittää, minkälaisen backin sen kasaa. Ja varmasti se sieltä löytää myös niitä Glassdiskiltä semmoisia kiekkoja, mitä se tulee käyttämään. Ja luulisin, että jos ei löyvä, niin ei varmaan sitten heitäkään niitä, mutta ihan varmasti tullaan näkemään Nikolta myös näitä Glassdiskin kiekkoja. Sen tiedän, että pelaajana Nicola Castro on semmonen, että se tykkää heittää melko ylivakkaita kiekkoja. Se on sen pelityyli, se puskee niitä, jos se heittää päkkäriä, niin se heittää tosi ylivakkaata antsassa. Ja se menee pitkälle ja sitten siihen tulee vielä varma loppufeidi. Ja kämmenellä vähän sama juttu. Mutta varmaan kaikista pelaajista väittäisin, että Nicola Castrolla on ehkä ylivakain backi. No ei kaikista pelaajista, vaan kaikista niistä, ketkä pääsee kamerakortteihin tuolla Jenkeissä. Ja no, erittäin mielenkiintoinen ja värikäs pelaaja joka tapauksessa Nicola Castro. Ja hienoa, että sai suomalaisen kiekkovalmistajan kanssa sopimuksen. Ja jenkkimarkkinat on kuitenkin 80% kaikesta frisbeegolfin liikevaihdossa tästä maailmassa, niin sen on tärkeää, että myös suomalaiset valmistajat sinne ja saavat sitä näkyväisyyttä sitten jomeisilla ja muilla näillä kansainvälisillä tai amerikkalaisilla YouTube-kanavilla ja miksei myös Disc Golf Networkissa sitten lisäksi kanssa. Tätä videota ei ole sen enempää tarkoitus pitkittää. Nyt on saatu uusin Glassdiskin Midarilin mango haltuun ja sitä on tarkoitus tosiaan testata hallissa. Otethan nämä kaikki 3 sinne matkaan ja me koitan vielä hommata tommosen yhden mintin, niin pääsit sekin samalle videolle sitten ja sitten voisin kertoa sen amatöörin näkökulman, että miten ne lentää hallissa. Kaikki kiekot lentää hallissa vähän vakaammin kuin ulkona. Se on lähtökohta ja siitä tulen tietenkin muistuttamaan myös siinä videolla varmastikin. Jos muistan muistuttaa. Muistanhan mie. Mutta kiitoksia sulle kun katsoit tämän videon ja ei muuta kuin hyviä heittoja. Se on moro.